Moikka! Hei! Pahoittelut, olen hieman viime tipassa, mutta paikalla kumminkin. Hienosti, teitä on päässyt todella monta tänään paikalle. Kuulettehan minut ihan hyvin. Joo, Kuuluuko? on. Joo, Jes, joo, on. hyvä. Kiva kuulla. Tämän päivän teema on suru ja onnellisuus. Ja meillä on jes tallennus päällä. Ja täällä näkyy suru ja onni. Mitä osaatte kertoa, mitä tarkoittaa suru? Millainen tunne se on? Sad. Kyllä. Sad, mutta miten me sanotaan suomeksi? Miten kuvaillaan suomeksi, millainen suru on? Varmaan pahoittelen minä. Kyllä. On joo. Kyllä. Huono tuntuu, joo. Kyllä. Paha mieli. Huono tunne. Todella hyvä. Eli voidaan laittaa tänne tämmöinen surunaama. On aina. Kyllä. No, millainen tunne on onni? Hyvä tunne. Kyllä, hyvä tunne. Mitä muuta voi kertoa? Tyytyväisyys. Kyllä, tyytyväisyys. Eli mulla on kaikki hyvin, mä olen tyytyväinen. Eli mikään ei ole huonosti, tyytyväinen. Kyllä, eli voidaan laittaa tänne hymyn. Hyvä. No, oletteko kuulleet, että Suomi on maailman tyytyväisin tai onnellisin maa? Onnellisin maa. Kyllä. Kiitos. Eli nyt on täällä uutinen, että Suomi on 7. vuotta perättäin maailman onnellisin maa. 7. vuotta perättäin. Eli Suomi on 7 vuotta jo ollut tutkimuksissa maailman onnellisin maa. 7 vuotta. Ja täällä on uutinen, jos haluatte lukea myöhemmin. Täällä näkyy maailman onnellisimmat maat. Suomi, Tanska, Islanti, Ruotsi, Israel, Alankomaat, Norja, Luxemburg, Sveitsi tai Australia. Aika mielenkiintoista. Olisitteko itse uskoneet, että Suomi on maailman onnellisin maa? Kyllä se tuntuu siltä, ainakin kesällä. Hyvä, joo. Kyllä. Ainakin se tuntuu siltä kesällä. Kyllä, joo. Talvella suomalaiset saattaa olla aika väsyneitä ja surullisia. Jes. No, jatketaanpas. Eli olisitko uskonut ja would you have believed? Mutta joo, jatketaanpas takaisin dioihin. No, täällä on tämmöinen lämmittely, eli meillä on suru, ja laitetaan tänne tämmöinen surunaama, eli surullinen suru. Täällä on tällaisia sanoja, mistä voi tulla surulliseksi, esimerkiksi kuolema, epäonni, huoli läheisestä, sairaus, väsymys,
yksinäisyys, onnettomuus. Onko tässä sellaisia sanoja, mitä et tunnista? Onko joku uusi sana? Huoli läheisestä. Kyllä, huoli läheisestä. Tietääkö kukaan, mitä tämä voisi tarkoittaa? Huoli läheisestä. Olla huolissaan läheisestä ihmisestä. Mitä on olla huolissaan? En muista. Ei haittaa. Osaako joku muu sanoa? No se tarkoittaa, kun olet jatkuvasti miettimässä, mitä voi tapahtua. Esimerkiksi läheinen sairastunut ja olet huolissa, miten Kyllä. menee. Hyvä. Eli jatkuvasti ajattelee, miten jollakin menee. Eli huoli tarkoittaa worry. Ja läheinen ihminen. Joo, minä ymmärrän. Joo, kirjoitetaan vielä muille. Eli läheinen ihminen on loved one tai close relative tai someone close to you. Eli miettiä, miten jollakin menee. Hyvä. No, onko vielä joku sana, mikä on uusi? Tai mitä et muista, mitä tarkoittaa? Mitä ero onnettomuus ja epäonni? Hyvä kysymys. Ehkä sen huomaa paremmin englanniksi, mutta selitetään vielä suomeksi. Eli onnettomuus on accident ja epäonni on misfortune. Eli voit olla epäonninen ja sinulle sattuu onnettomuus. Tai, eli epäonni, sinulle sattuu koko ajan jotain ikävää, vaikka kaadut portaissa tai eli epäonni millainen ehkä. Millainen epäonninen ihminen tai mitä tapahtuu, mutta onnettomuus on ehkä semmoinen, tai joo, eli epäonni voi olla jatkuvaa, eli tapahtuu koko ajan, mutta onnettomuus tapahtuu yhdesti, vaikka olisit monessa onnettomuudessa, mutta se aina. Eli esimerkiksi car accident tai joku muu. Joo, ymmärrän. Voi olla vähän sekavasti selitetty, mutta toivottavasti saitte kiinni. Ja kuolema. Kuolema. Mitä se oli? Kun joku kuolee. Kyllä, joku kuolee, eli ei elä enää. Joo. Hyvä, joo. Nyt on tosi hyvä harjoitella selittämään näitä sanoja suomeksi. No, mikäs on yksinäisyys? Yksinäisyys. Kun ihmisen sukut tai läheinen ystävät eivät ole lähellä. Kyllä. Kun suku Hola. tai Hola. läheiset ystävät eivät ole lähellä, on yksin.
Hyvä. Enää? Suljen Enää? mikit ja aukaiskaa uudestaan sitten, kun haluatte sanoa. Eli kirjoitetaan vielä englanniksi nopeasti. Loneliness. Kirjoitinko oikein? No, mitä tarkoittaa väsymys? Väsymys. Kun ihminen Esimerkiksi työn jälkeen ihminen voi olla väsynyt, koska oli paljon työtä. Kyllä, työn jälkeen. Ja joku muukin oli sanomassa, mitä sinä halusit sanoa? Väsynyt, oli Joo, väsynyt. väsynyt. Ei jaksa enää. Kyllä, ei jaksa. Ei jaksa. Ei ole energiaa. Joo, ei ole energiaa. Hyvä. Ei ole energiaa. Todella hyvä. Ja no, sitten on sairaus. Sairaus. Eli voidaan sanoa, että ei ole terve. Ei ole terve. Kyllä. No, keskustellaanpas vähän. Mä teen teille kysymyksen, että mikä tekee sinut surulliseksi? Mikä tekee sinut surulliseksi? Minulle onnettomuus, surullinen onnettomuus tai yksinäisyys ovat pahoinen Kyllä. tava ja asiat, jotka vaikuttavat minun paha huonosti. Kyllä. Tavalliset tapahtumat, jotka vaikuttavat minuun huonosti. Kyllä, kiitos. No, haluaisiko joku muu sanoa, mikä tekee sinut surulliseksi? Eli suru. No, kaikki nämä vaihtoehdot tekee minut surulliseksi. Yleensä Kyllä. se on huoli läheisestä ja väsymys. Kyllä. Kiitos. Eli yleensä minut tekee surulliseksi huoli läheisestä tai väsymys. Kyllä. Kiitos. Kontesti tulos on alle. Anteeksi, sanotko uudestaan? Kontesti tulos on alle. Kun testitulos, eli kun teet kokeen. Joo, eli kolas. Kun testitulos. Kirjoitetaan tänne koetulos. Koetulos. On huono. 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 Kiitos, opettaja. Eli ei hyvä. Kiitos. Hyvä. No sitten me puhuttiin surusta. Niin seuraavaksi otetaan onni, eli iloinen tunne. No, täällä on syntymä. Onnellinen sattuma, helpotus, terveys, energisyys, motivaatio, ystävät, läheiset, huumori. Onko täällä joku sana, mitä et ymmärrä tai et muista, mitä tarkoittaa? Onko joku sana, mitä et ymmärrä?
Anteeksi, opettaja. Sinä haluaa, mitä tarkoittaa syntymä? Syntymä, kyllä. Symboli. Syntymä, kuin ihmiset syntyi. Kyllä, eli kun joku syntyy. Eli kun lapsi syntyy. Ja voidaan laittaa tänne. Humori, sama vitsi. Kyllä, hyvä. Huumori, sanoa vitsi. No, mitä tarkoittaa onnellinen sattuma? Onnellinen sattuma. Congratulations. Ei ihan. Onnellinen sattuma tarkoittaa sitä, kun tapahtuu jotain hyvää. Eli et tiennyt, että se tapahtuu, mutta se olikin hyvä asia. Eli onnellinen sattuma tarkoittaa happy coincidence. Okei. Tai onnellinen tapaaminen. Kyllä, accident. Eli esimerkiksi Bob Ross aina sanoo, että there's only happy little accidents, there's no mistakes. Eli onnellinen sattuma, happy accident. Jos tiedätte, Bob Ross on tai oli maalaaja. Hän maalasi kauniita tauluja. No, mitä tarkoittaa helpotus? Helpotus sama pitää, kun vaatin tietää sitten tietää lupu, sitten olen helpotus sama Kyllä. Relief. Kyllä, hyvä. Eli englanniksi relief, tosi hyvä. Eli kun jokin loppuu ja siitä tulee hyvä olo. Eli se voi olla jokin stressaava asia, eli sitten se loppuu ja olet, onneksi se loppui, eli helpotus. No, terveys varmaan kaikki tietää. Joo. Ja eli on terve, ei ole sairas. Voidaan laittaa ei ole sairas. Joo. Tai sairaana. Ja energisyys. Mitä energisyys tarkoittaa? Energinen ja energinen. Joo. Eli voidaan vielä sanoa toisella tavalla, eli jaksaa tehdä asioita. Ei ole väsymys. No, motivaatio. Mitä motivaatio tarkoittaa? Se on englantia sana. Kyllä, motivation. Eli suomeksi voidaan sanoa, että haluaa tehdä asiat. Asioita, kyllä. Esimerkiksi töitä tai urheilla tai askarrella, mitä tahansa. Eli haluaa tehdä asioita. No, ystävät ja läheiset on aika sama asia, eli ihmisiä, hyviä läheisiä ihmisiä. No, jutellaanpas taas, eli mikä tekee sinut onnelliseksi? Mikä tekee sinut onnelliseksi? Mikä Haluaa. tekee sinut onnelliseksi? Eli hyvä palkka. Hyvä, mikä? Hyvä? Palkka. Palkka. Aa, kyllä. Hyvä palkka. Todella hyvä. Eli what does make you happy? Mikä tekee sinut onnelliseksi? Eli olet onnellinen. Hyvä palkka. Kyllä, olen samaa mieltä.
Mikä muu tekee onnelliseksi? Syövä ruoka. Kyllä, hyvä ruoka. Hyvä ruoka. Kun mä tapaaminen mun ystävän kanssa. Kyllä, kun ja tapaan mun ystävää. Yes. Onko muuta? Kun minun sukulaiset ovat terveellisiä ja minun myös. Minä olen myös. Kyllä, terveitä ja minä myös. Saada lahja. Saada lahja. Joo, kun saan lahjan, hyvä. Ja täällä vielä ihminen on terve ja sitten ruoka on terveellinen. Joo, kun sukulaiset ovat terveitä ja minä myös, hyvä. Ja kun saan lahjan. Hyvä päivä. Kun on hyvä päivä, kyllä, kun on hyvä päivä. Joo, onko vielä jotain? Jos mä sain palkinto. Kyllä, jos mä saan palkinnon. Hyvä. Onko vielä joku? Turvallisuuden tunne ja rauha. Kyllä, se on tärkeää. Turvallisuuden tunne ja rauha. Eli on turvallinen olla. Ei tarvitse miettiä, sattuuko jotain pahaa. Hyvä. Kiitos. Todella hyviä asioita tuli. No, sitten seuraavaksi meille tulee tilanteita ja meidän täytyy reagoida niihin. Eli mitä sanotaan? No, täällä mitä sanot? Ystävä kertoo, että hänellä on sydänsuruja. Mitä sanot aluksi? Mitä tarkoittaa sydänsuru? Onko se hyvä vai huono tunne? Huono. Kyllä. Broken heart. Kyllä. Miten selitetään suomeksi? Kun ihminen on surullinen. Kyllä. Oi. Kun ihminen on surullinen. Ja esimerkiksi ero kumppanista. Eli mitä tarkoittaa ero, erota? Avioliitosta eroa. Esimerkiksi avioliitosta ero. Eli erotaan, ei olla enää yhdessä vaimon, miehen tai esimerkiksi poika- tai tyttöystävän kanssa. No, meillä on nyt ystävä. Hänellä on sydänsuruja. Mitä sanotaan hänelle? Mitä sanotaan? Mä sanoin, hei, ikävä kuule, kuuli. Kyllä, ikävä kuulla. Kuulla, ikävä kuulla. Hei, mitä tapahtui? Mä en ajatellut sama tapahtui sinulle. Olen tosi surullinen, mutta hei, tarvitsitko apua? Mä voin tulla tapaaminen sun kanssa. Ja sen sitten me keskustelemme. Kyllä, todella hyvä. Haluaisitko tavata mun kanssa? Joo. Voitaisiin keskustella asiasta esimerkiksi. Hyvä, todella hyvä. Onko joillakin vielä jotain ideaa, ajatusta, mitä voi sanoa? Vai oletteko samaa mieltä tämän kanssa?
Onko tämä hyvä? Esimerkiksi jos minun ystävä ja tytä on surullinen, niin minä yritän tukea hänet. Esimerkiksi ehdotan mennä metsään ja keskustelen sinun kanssa sinun asioista esimerkiksi. Kyllä. Ja esimerkiksi mennä elokuvaan erilaisia asioita. Kyllä. Paamista ja jotain tekemistä. Voidaan sanoa, että mikä saa ajatuksen muualle. Eli jotain, että ei ajattele vain sydänsuruja. Opettaja, mä voin sanoa myös, hei ala heitä, sinulla on tosi hyvä ihmiset. Kyllä. Sinun ei pitää surullinen sama. Kyllä, eli voidaan laittaa Ala äkkiä. heitä. Sinulla on todella hyviä ystäviä ja läheisiä. Älä ole surullinen. Hyvä. No, katsotaan Ja sitten. Joo. tämä on reagoi. Voi ei, mitä tapahtui? Kyllä, voi ei. Mitä Ala tapahtui? huoli, sinun on ollattava vahva. Kyllä. Älä huoli, sinä olet vahva. Tosi hyvä, tosi hyvä. No, katsotaanpa sitten seuraava tilanne. Naapurisi näyttää iloiselta. Mitä sanot? Mitä tarkoittaa naapuri? Neiva. Kyllä. Ihminen asuu. Ihminen. Kyllä. Ihminen, joka asuu sinun lähellä. Hyvä. Eli ihminen, joka asuu sinun lähellä. No, hän näyttää iloiselta. Mitä sanotaan hänelle? Minä en sano mitään, koska me asumme Suomessa just minun. Kyllä, aivan. Minä en sano mitään. Asumme Suomessa. Totta. Okei, opettaja. Mä voin sanoa, hei, sinun näytät tosi iloinen. Kyllä, tosi iloiselta. Iloiselta jo. Voisitko kertoa minulle, mitä tapahtui? Kyllä. Voisitko kertoa minulle, mitä tapahtui? Todella hyvä. Mitä tapahtui? Yes. No, onko vielä jotain, mitä voi sanoa tai olla sanomatta? Moi. Mitä kuuluu? Kyllä. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Eli tässä on todella hyviä vaihtoehtoja. No, katsotaanpa sitten seuraava. Olet juuri saanut tietää iloisen asian. Mikä se on? Kerro ystävälle. Eli nyt saa päättää, mikä on iloinen asia, mitä on tapahtunut. Voin laittaa tänne, että kokeesta tuli hyvä arvosana. Sain hyvän palkan. Mitä muuta voi olla iloisia asioita?
Söin hyvää ruokaa. Mennään lomaan. Kyllä, menen lomalle. No, tässä voi keksiä vielä oman, mutta voit valita tästä jonkun tai keksiä oman. Miten kerrot ystävälle siitä? Esimerkiksi mä voi sanoa, että hei, juuri mun pomo sanoi minulle, että mä saan mennä lomalle ensi kuussa. Kyllä, lomalle ensi kuussa. Ja olen tosi yleinen, koska on pitkään aikaan, että mä menin lomalle ja olen tosi väsynyt ja haluan olla tauolla. Kyllä, olen tosi väsynyt ja haluan päästä tauolle tai haluan olla tauolla. Jes, todella hyvä. No onko joku muu, mistä voidaan olla onnellisia? Esimerkiksi tänään vihdoin minulla oli hieno uni, koska minä olen etsinyt hyvää töitä Suomessa. Olen etsinyt töitä Suomessa. Hyvä töitä Suomessa. Olen etsinyt hyviä töitä Suomessa. Miten, eli löysin hyvän työpaikan vai mitä tässä kävi? Voidaan ottaa löysin sopivan työpaikan. Sopivan. Okay. Sopivan tai hyvän työpaikan. No, haluaako joku vielä kertoa, sanoa? Joo. Joo. Hei. Joo, hei, sano vain ensin. Joo. Hei, mulla on hyvä tietä. Mä voitin miljoonan lotossa tänään. Oho, tuo on todella hyvä. Mulla on hyvä tieto. Sitäkin joo, tarkoitan. Tietoa. Mulla on hyvä tietoa. Mä voitin miljoonan lotossa tänään. Mä voitin miljoonan lotossa tänään. Tähän voidaan sanoa myös asiaa. Mulla on hyvää asiaa. Joo. Tietoa on ehkä enemmän knowledge. Mutta sekin sopii. Mä voitin miljoonan lotossa tänään. Hyvä, todella hyvä. Se on iloinen asia. Joo. Kiitos. Tietääkö kaikki, mitä lotto tarkoittaa? Kyllä. Hyvä. Suomessa moni pelaa lottoa. Minulla on yksi. Joo, sano vain. Opettajako ihmiset tuuli? Pieni hetki. Imran, sano ensin ja sitten kysyn sisiltä. Eli sano vain, Imran. Hei, kuule ystäväni. Etsin vakituista työtä pitkään. Vihdoin sain mukavan työn ja hyvän palkan. Olen iloinen. Hei, kuule ystäväni. Olen pitkään etsinyt. Sanoitko työpaikkaa? Etsin vakituista työtapaa. Vakituista työpaikkaa. Sitten mitä sanoit sen jälkeen? Vihdoin sain mukavan työn ja hyvä palkka. Kyllä, vihdoin sain mukavan työn ja hyvän palkan. Yes, kiitos. Imran, yritit sanoa aikaisemmin jotain. Mitä sanoit? Opettaja, mä ajattelen maaston, ei
Hei, ostava, minulla on tosi kuule, minulla on tosi hyvä asia tuossa. Voisitko tulla mukaan, koska mä haluan, mitä tarkoittaa pitää? Joo. Enjoy. Nauttimaan. Nauttimaan sinun kanssa. Minulla on tosi hyvää uutisia. Voin myös sanoa nauttimaan tai iloitsemaan. Iloitsemaan, eli be happy with me. Iloitsemaan minun kanssani. Minulla on, mitä sanoit, todella? Todella hyvä asia tuossa. Kyllä, todella hyvä asia tulossa. Yes, hyvä. No, kiitos. Ja? Hei, sana on korja ja se on hyvä tässä. Hyvä. Eli toistatko vielä? Hei. Hei, sana on korja ja se on hyvä taas. Sana on korja. Korja. Korea. Korja. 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 Sana on korja ja se on hyvä taas. Okei, okay, yes. No sitten mennäänpäs. Sauna. No, sauna, joo joo, sauna. Sauna, kyllä, on korjattu. Se on hyvä asia. Tai se on hyvä taas. Joo. Joo, jes, kiitos. Eli sauna on korjattu. Eli voi mennä taas saunomaan. Saanko minä sanon minun iloinen asia? Eli minut valittiin kansan edustajaksi. Minut valittiin kansan edustajaksi. Todella hyvä. Ja meidän puolue oli suosikin Pohjois-Karjalassa. Oli luvattu töitä kaikille. Hyvä. Oli luvattu töitä kaikille. Todella hyvä. Se on iloinen asia. Ja no mennäänpäs. Täällä on vielä tilanteita. Sinun sukulaiselle on syntynyt terve vauva. Mitä sanotaan? Onneksi olkoon. Joo. Hyvä. Onneksi olkoon. Hyvä. Voidaanko sanoa vielä jotain? Tervetuloa Suomeen. Tervetuloa Suomeen, kyllä. Oletteko kuulleet, että jotkut sanoo, että on lottovoitto syntyä Suomessa tai Suomeen? Oletteko kuulleet tämmöisen? Lottovoitto syntyä Suomeen. On myös lottovoitto tulla asumaan Suomeen. Ei tarvitse välttämättä aina syntyä. No, mitä muuta voidaan sanoa? Äiti on rikas, koska hän on paljon lasta. Kyllä. Mitä muuta? Onko vauva on poika ja tuttu? Kyllä. Onko vauva poika vai tyttö? Kyllä. Hyvä. Ja voi myös kysyä, että milloin saan tulla katsomaan vauvaa? Ja mä toivon sinun vauvaa. Ei sama sinulle.
kuin sinun vaimo. Mä toivon sinun vauvalle samaa kuin sinulle. Eli parempi vaimolle, sinun vaimolle. Hyvää vointia. Varmaan. Tai mä toivon sinun vauvalle paranemista. I'm just trying to say that I hope that the baby shouldn't be like you, better to be like your wife. Mä toivon sinun vauvalle, että se on samanlainen kuin sinun vaimosi, eikä sellainen kuin sinä. Oi, oi. Joo. Eli ei samanlainen kuin isä, samanlainen kuin äiti. Joo, koska opettaja maa sanoi mun kaikki sukulaisille sama. Joo. Hyvä. No, katsotaanpas vielä, mitä täällä on. Sinulle on tapahtunut joku surullinen asia. Miten kerrotaan? Sinulla on tapahtunut. Eli mun kisa on kuoli. Mun kissa kuoli. Joo. Mun kisa kuoli viime viikolla. Viime viikolla. Voi ei. Joo. Eli se on tosi surullinen mulle. Joo. Se on tosi surullinen tilanne mulle. Joo. Voihan harmi. Siitä se on surullinen asia. Onko jotain muuta? Ja mä voin sanoa, hei, olen tosi surullinen, koska mä en nähnyt mun perheeni pitkä aika ja haluan mennä kotiin pian, mutta nyt minulla on kiire ja se on tosi paha kunta minulle. Kyllä, eli se on kunto, eli se on todella huono. Asia minulle. Mm. Kyllä, eli olen huonossa kunnossa. Hyvä. Joo, se on kyllä surullista, kun ei pääse näkemään perhettään pitkään aikaan. Anteeksi, opetti. Joo. Mun naapuri, olen tosi surullinen, koska mun naapuri oli suovaan. Suovaan, she got cancer. Eli mun naapuri kuoli syöpään, kyllä. Ei kuoli, mutta onko sairas? Hän on sairas. Joo, mun naapuri sairastui syöpään. Olen todella surullinen. Surullinen, joo. Kyllä, joo. Eli hän sairastaa tällä hetkellä. Onko hän on sairas tai hänellä on sairas? Hän on sairas. Voidaan myös sanoa, että hänellä on sairaus. Hänellä on syöpä tai hän sairastui syöpään. Joo. Eli voidaan sanoa, että mun naapurilla on syöpä. Se on myös oikein. Joo, Petra. Kyllä. Haluaako joku vielä sanoa?
Esimerkiksi minun vanha äiti on asunut toisessa maassa ja minä en nähnyt hänet pitkä aika, koska siellä on sota. Kyllä, en ole nähnyt häntä pitkään No. aikaan, koska siellä on sota. Joo, se on kyllä todella harmillista ja varmasti on huoli läheisestä. Joo. Mikä tarkoittaa vanka äiti? Onko hänellä uusi äiti myös? Vanha tarkoittaa ikää, eli on nuori, vanha. Kun puhutaan ihmisestä, niin ei ole uusi, voi uusi, vanha. Eli Ei, vanha. mä kysyn, vanka äiti asuu toisessa. Mikä tämä tarkoittaa? Onko hänellä kaksi äitiä? Ei, toisessa maassa, eli äiti asuu eri maassa. Okei. Eri maassa kuin tämä henkilö Okei, toisessa maassa. vankempi. Okei. Ja voidaan sanoa myös eri maassa. Eli minä olen tässä maassa ja hän on toisessa maassa. Joo, eri mutta maassa. Miksi minun vanha äiti? Miksi ei minun äiti? Ei, halutaan vain painottaa, eli halutaan sanoa, että äiti on vanha. Voi sanoa myös minun äiti, mutta esimerkiksi jos haluaa painottaa, eli if you want to emphasize that your mother is old and she lives in another country, it emphasizes that you are worrying about her because she is old and she is alone at the other country. Mutta ei ole pakko sanoa vanha äiti. Voi vaan sanoa, että minun äiti. Oh, okei, kiitos. Eli painotetaan sitä, että on huolissaan äidistä. Kyllä, Raymond, sano vain. Mulla on kysymys toi edellisestä diasta. Edellisestä diasta, joo. Joo. Anteeksi. Toi, missä sä kirjoitit, että on luottovaitos syntyä Suomeen. Tuosta kieliopisesta kysymys mulla. Joo. Voisitko laittaa die? Siellä ei lue, mutta mä voin kirjoittaa sen. Joo, tänne. Sä laitat, on luottovaitos syntyä Suomeen. Syntyä Suomeen. Joo. Kun täällä verbi on syntyä, sitten onko ok, jos me laitetaan Suomeen, koska me en tarkoita mihin, eikö niin? Pitäisikö olla Suomessa vai Suomeenkin on ok? Syntyä minne? Syntyä Suomeen. Tai missä? Tässä lauseessa se on syntyä minne, mutta syntyä Suomessakin voi käyttää, mutta tämä on ehkä parempi. Okei. Syntyä minne? Molemmat on ihan joo, okay. Syntyä Suomessa, syntyä missä, syntyä minne, syntyä Suomeen. Tai esimerkiksi on lottovoitto tulla Suomeen. Se on miltä kuulostaa? Sekin on ihan kyllä. On lottovoitto tulla asumaan Suomeen. Joo, tulla asumaan, okei. Okay. Joo, mutta sanoa, että jos on tässä tapauksessa, jos on syntyvä, sitten oikea muoto on Suomeen vai Suomessa? Parempi. Lottovoitto syntyä. Katsotaanpas nopeasti, mitä netti joo sanoo. Mä sanoin, että mun mielestä koska, olisi Suomeen. Se korvassa kuuli vähän oudolta, koska me ollaan ulkomaalaisia sen takia. Kyllä. Se Suomessa on aika tuttu sana. Kyllä, se on tuttua sanoa Suomessa. Varmuuden vuoksi vähän kysyn sinulta. Kyllä, mutta tämä on ehkä semmoinen sanonta, ja tästä on myös laulu. Voidaan katsoa nopeasti. Voidaan kirjoittaa, että on lottovoitto syntyä Suomeen. Niin, Kari Tapiolta on myös tämmöinen laulu. Aha. Eli tämä Suomeen on se tavallaan
parempi oikea versio, mutta voi myös sanoa syntyä Suomessa. Tuntua plus missä tai mihin molemmissa. Syntyä minne? Missä myös Suomessa. Syntyä Suomeen. Syntyä minne? Syntyä Suomeen. Syntyä missä? Niin esimerkiksi syntyä sairaalassa. Syntyä Suomessa. Eli mun vauva syntyi sairaalassa, voi sanoa. Joo. Mutta mun vauva syntyi Suomeen. Tai syntyi Suomessa. Joo. Mutta kun on sellainen sanonta, lottovoitto syntyä Suomeen, niin sen takia se on Suomeen, eikä Suomessa. Okei, kiitos. Tämä on syntyä. Okei, mitäs kello on? Kello ei ole ihan vielä 5, eli katsellaanpas. Täällä on... Mitäs kaikkea täällä on? No otetaan täältä tämmöinen, että mitä mieltä olet? Täällä on tällainen lause kuin suru ja onni kasvattavat lasta. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Osaatteko sanoa? Eli no ehkä voidaan englanniksi, että... Suru ja onni on kasvavat lapselle, onko? Kyllä kasvattaa lasta, eli raise, tai no joo, raise. Eli voidaan kirjoittaa grief and happiness raise children. Eli osaatteko sanoa, onko se totta? Täytyykö olla surua ja onnea, että voi kasvaa ihmisenä? Kyllä. Kyllä, eli voidaan laittaa kyllä. Täytyy olla surua ja onnea, että kasvaa ihmisenä. Tuo on ehkä vähän vaikea. Minulla lapsi tarvitsee erilainen kokemus. Kyllä, lapset tarvitsee erilaisia kokemuksia. Aivan oikein, joo. Myös mä luulen, että jos elämässä ei ole suruvat tapahtumat, lapsi ei voi tietää, mitä onni on. Kyllä. Kyllä. Eli ei osaa arvostaa. Joo. Kyllä. Ja jos ei ole ikinä kokenut mitään surullista, niin se voi olla myös iso yllätys, että millaisia tunteita pääsee kokemaan. Esimerkiksi jos kukaan ei ole kuollut, esimerkiksi joku läheinen ei ole ikinä kuollut, niin kun tulee ensimmäinen kuolema, niin se voi olla aika raskasta myös, jos ei ole ikinä tuntenut sellaista surua. No, täällä on tällainen kuin iloiset ihmiset ovat mukavia. Mitä mieltä olet? Onko kaikki iloiset ihmiset mukavia? Totta kai, Jupiter. Riippuu ihmisistä. Totta kai. Pidetään. Riippuu ihmisistä. Ja voidaan laittaa totta kai. Joo. Kyllä. Onko vielä? Koska mä ajattelen ihmiset
että voi noutaa, kuin tapaaminen mukavia ihmiset sitten hän puhuu paljon ja kertoi hänelle asioita, mutta kuin ihmiset oli toinen ihmiset on surullinen, se tarvitsee apua, so, ei huvalta idea. Se on vaikea keskustella. Kyllä. Surullinen. Vaikea keskustella. Ihmiset, jo. Kyllä. Surullisen ihmisen kanssa voi olla vaikea keskustella. Joo. No, otetaanpa sitten täältä sellainen, että ilo antaa energiaa. Mitä mieltä olette? Totta kai, opettaja. Kaikki ihmiset ollut hyvä ja energinen ja motivoitunut. On, kyllä. Eli hän ollut ilo ja tuntuu iloinen. Kyllä, iloisena on, voidaan sanoa, motivoitunut ja se antaa energiaa. No, entäs muut? Mitä mieltä olette? Joskus viha myös antaa energiaa. Kyllä, joskus viha antaa myös energiaa. Aivan totta. Eli ilo on mun mielestä ihan polttoaine. Ei tarvitse syödä eikä juoda, jos on iloinen. Ilo on polttoainetta. Kyllä. Kyllä. No onko vielä jotain? No, jos ei ole enää muuta sanottavaa, niin voitaisiin lopetella tältä päivää. Kello alkaa olemaan jo 5. Ensi viikolla mä en ole pitämässä tuntia, mutta silloin on toinen henkilö. Mulla on ensi viikolla muutto, mutta sen jälkeen nähdään taas. Kiitos paljon kaikille osallistuneille. Kiitos, että puhuitte näin paljon. Oli todella kiva jutella teidän kanssa taas. Kiitos. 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 Nähdään. Heippa. Heippa.